No niin, morjesta, morjesta ja hyvää pikkulauantaita sinne jokaiselle. Elikkä vähän tästä tulevasta sisällöstä, niin ajattelin tässä nyt sitten höpistä. Elikkä ensinnäkin nämä livet luultavasti jatkuu viimeistään perjantaina, elikkä juhannusaattona viimeistään. Luultavasti, tai sitten saattaa alkaa jo huomenna torstaina, ehkä sitten illempana. Mutta katsoo nyt vähän sitten näitä, että mitä mahdollisuuksia ja tilanteita tässä nyt sitten tuleekaan. Että mikä sitten onnistuu. Ja sitten saattaa tulla jopa koko juhannusviikon lopunkin livetystä ja ehkäpä voisin juoda vähän jonkinlaista juhannussimaa kenties. Mä nyt yritän tehdä tuommoista juhannussimaa niin kuin erittäin, erittäin nopeasti, jotain sellaista juotavaa. Niin katsotaan, miten siinä sitten käy. Se voi ehkä jopa olla juotavissa jo juhannusaattona sitten kenties siinä illempana. Tai sitten toivon mukaan viimeistään juhannuspäivänä, eli lauantaina, mutta katsotaan mitä siinä käy. No sitten toi rangaistus siitä yhden haasteen epäonnistumisesta on vielä tekemättä ja mä ajattelin tehdä tosiaan rangaistuksena nyt sitten sen, että mä ajelen noin mun ihokarvat pois lukuun ottamatta tiettyjä intiimialueen paikkoja ja tämmöisiä vähän hankalempia paikkoja, mahdollisesti hankalempia, niin niitä mä en varmaankaan ajele. Mutta se tulee sitten, tai ainakin yritetään saada ajettua sitten rangaistuksena ne karvat sieltä pois tässä ihan lähiaikoina luultavasti. Sitten vielä on noita haasteita, mitä mä oon ajatellut suorittaa, eli Cooperin juoksuhaaste, joku semmoinen tietyn pituinen Cooperin juoksuhaaste, niin tässä ehkäpä lähipäivinä voi tulla sitä yritettyä sitten kattoon. Ja sitten se 1 kilogrammaa irtokarkkia yhdessä vuorokaudessa, niin ehkä se tulee kanssa tässä joskus lähiaikoina. Sitten se rento puheluhaaste, niin en tiedä, olisiko se vielä mahdollinen tällä viikolla sitten, mahdollisesti tuossa juhannusviikonloppuna jopa, en tiedä tuosta hermosta ja onsiosta, että mitenkä he saattavat olla sitten mukana siinä, pääsevätkö mukaan ja näin, mutta katsoo nyt sitten sitä. Sitten tuosta provinssit lähestyy, provinssirokki täällä Seinäjoella, se on nyt tämän kuun lopussa alkaa, oliko se 29. päivä, se alkaa ja kestää sitten sen, niin kuin sen päivän ja oliko sitten seuraavat 2 vai 3 päivää se. Niin mä oon harkinnut, että mä teen ehkä liveä taas niin kuin siihen aikaan, provinssien aikaan ja kenties sieltä niin kuin provinssialueen ulkopuolelta. Mutta voi olla, että tulee vähemmän semmoista pullojen keräilyä tällä kertaa, kun tyyliin, en mä tiedä, kehtaanko mä oikein semmoista. Mutta mä ajattelin, että jos mä ryyppäisin kuitenkin jotain siinä, mahdollisesti sitä, ehkäpä jos onnistun tekemään sitä juhannussimaa, niin sitä sitten saattaa riittää vielä siihen asti. Röökiä kenties, jos kääris vaikka
hätkäröökiä tai jotain, se voisi olla ihan kiva siinä. Mutta juu, en mä nyt enempää tässä höpisen, niin oikein hyvää keskiviikkoa kaikille ja palaillaan sitten. Heippa!